Toivio. Pallo varmasti vain ylöspäin. Hetemäki tulee kovaan tilanteeseen ja saa siitä varoituksen. Se on ottelun ensimmäinen. Tervari Hetemäki tulee kyynärpäin tilanteeseen. 27. peliminuutti. Kun Tervari Hetemäki. Hetemäki ottaa toisen varoituksensa ja näin Suomi joutuu alivoimalle. Perpari Hetemäki 60. minuuttia. Nyt on Suomi vaikeuksissa. Mutta on kyllä mielenkiintoista nähdä hidastuksesta, mistä tuo nyt varsinaisesti tuli. Se nähdään nyt. Jaa. Nyt on kyllä vähän vaikea sanoa, että aika raaka tuomio kyllä. Toinen varoitus tästä tilanteesta. Tuleeko se sitten sukeltamisesta? En kyllä nyt keksi yhtään mitään muuta syytä.